Olemme Jalokivi-Seppo Ahtilanderin uudessa näyttelygalleriassa. Täällä on avattu ainutlaatuinen meteoriittikorujen näyttely. Collectionin perustana on meteoriitti, joka on saapunut meille noin 10 vuotta sitten, ja tämän on ollut aika pitkä prosessi valmistaa tämä Meteoriitti Anniversary 2010 Collection. Me teetettiin tästä kvalitatiiviset ja kvantitatiiviset tutkimukset tästä meteoriitista, ja niiden perusteella sitten todettiin, että tämä on tällaista kivimeteoriittia. Sitten me ajateltiin, että me voitaisiin ehkä kokeilla sitä, että miltä se näyttää korussa, ja hiotuttiin siitä muutamia kappaleita, ja se näytti meidän mielestä upealta. Siinä näkyy pikkasen metallia, rautaa itsessään, se on hyvin semmoista rusehtavaa, että siinä on mielenkiintoisia kontrasteja siinä kivessä itsessään. Ja kivihän on todellakin harvinainen. Eli tähän collectioniin on valittu myöskin timantit sillä tavalla erityisen huolella, että ne ovat täysin värittömiä, melkein puhtaita ja myöskin erittäin hyvin hiottuja kiviä. Jokainen koru on uniikki, numeroitu kappale. Collectionin on suunnitellut meidän kultsepämestari, designer Jouni Salo. Ja kokonaisuusprojekti on ollut tosiaan pitkä, mutta todetaan kyllä tässä tyytyväisenä, että erittäin onnistunut.